No niin, se on Sakari taas tässä, terve. Täällä ollaan lasten leikkikentällä hakemassa sisäistä rauhaa, jos sellaista löytyisi vaikka. Mutta joo, tänään oli taas sellainen tunne, että kanavointia tulee. Ja tänään onkin tulossa orionlaisesta rodusta tietoa, eli tähtirodusta tietoa taas. Ja tähän väliin haluan myös sanoa lyhyesti, että olen itse menossa enemmän kohti semmoista polkua, missä teen enemmän kanavointia, teen myös parannustöitä jatkossa enemmän. Ja tämä nyt vaan halusin sanoa ääneen tässä, että siitä ehkä lisää tietoa jatkossa. Mutta polku on nyt johdattanut sellaiseen pisteeseen, että ei voi enää väistellä sitä roolia, joka itsellään on. Joten jatkossa tulen puhumaan vielä rohkeammin näistä asioista ja kannustamaan ihmisiä vielä rohkeammin jakamaan sitä omaa rooliaan. Koska todellisesti moni on nyt hätää näkemässä ja moni kaipaa apua, moni kaipaa oikeasti apua. Ja pyydän vielä, että jos sinä tämän kuulet ja sinä koet, että voit auttaa, auta ihmeessä. Se auttaa nyt niin isolla tavalla, niin laajalla tavalla. Mutta eipä siitä enempää. Nyt mennään itse päivän viestiin ja annetaan henkioppainen kollektiivien lävitseni tuoda tietoa nyt parhaalla mahdollisella tavalla tässä hetkessä teille, rakas kuulija. Kiitos, kiitos, kiitos. Pyydän itselleen selkeyttä ja puhtautta kanavana, tuoda sen tiedon mahdollisimman selkeän, mahdollisimman puhtaana, mahdollisimman värittämättömänä, niin kuin se on korkeammaksi parhaaksi kaikille kuulijoille, tämän videon katselijoille ja kuulijoille. Kiitos, kiitos, kiitos. Me, jotka nyt Sakarin kautta tuomme viestiä, edustamme arcturuslaista kollektiivia, arcturuslaista 12 kollektiivia, yhtä niistä kollektiiveista, niin me ja monet muut rodut, jotka sivilisaatiot ja muut hyvin pitkälle kehittyneet rodut, luonnostamme järjestämme 12 kollektiiveja, joissa toimia, koska 12 on sellainen luku, että se edustaa hyvin syvällä tavalla harmoniaa, sellaista geometrista harmoniaa, geometrista symmetriaa, jolloin jokaisella 12 kollektiivin jäsenellä on roolinsa siinä symmetriassa, ja jokainen heistä on valittu hyvin tarkasti näihin kollektiiveihin edustamaan juuri tietyn kulman, tietyn geometrisen kulman energiaa, jotta tämä 12 kollektiivis edustaisi kokonaisuutta, jotta se edustaisi kokonaisuutta. Monet teidänkin maaplaneetan rodut, monetkin teidän maaplaneetan heimot ja monet muut yhteisöt ovat aikoinaan muodostaneet tällaisia 12 kollektiiveja. Ja tulette vielä jatkossakin enemmän menemään kohti tällaista kollektiivia, jossa ei toimita niin demokraattisesti, vaan valitaan yhteisön viisaat, yhteisön tietäneet, yhteisön kokeneet, jotka pystyvät todellisesti näkemään, miten asia on. Niin tällä hetkellä vielä toimitte demokratian vallassa. Demokratia pitkälti edustaa sellaista mallia, missä jokaisella on ääni, mutta tämä ei tietyllä tapaa ole optimomalli toimia yhteiskunnassa, jossa ne, jotka ovat kauiten eläneet, pystyisivät paremmin antamaan äänensä kuuluville. Mutta ei tästä nyt enempää, kerromme tämän vain, jotta ymmärtäisitte hieman näiden kollektiivien mallia siitä, minkälaisessa rakenteessa me toimimme ja minkälaisessa rakenteessa me myös nyt tuomme viestiä Sakarille. Niin, Sakarin kautta. Ja tänään tiedossa on tietoa orionilaisesta tähtirodusta ja sen alkuperistä. Orionilaiset edustavat sellaista feminiinistä, kissamaista energiaa. Orion on hyvin lähellä sellaista kissamaista energiaa. Sieltä ovat aikoinaan Egyptin jumalat tulleet maapäälle, Tot, Osiris ja muut kissa-energialla varustetut olennot, korkeat pitkät olennot, ja joiden läsnäolon johdosta muun muassa Egyptin kulttuureissa heitä jumalina pidetään. He toivat tänne paljon sivistystä, paljon teknologiaa, paljon sellaista ääniteknologiaa, ja muun muassa tämän vuoksi kissoilla on sellainen sisäinen teknologia, jolla he pystyvät itseään parantamaan, tällainen purina, jolla he muodostavat tätä prr. Tämä on heijastus siitä ääniteknologiasta, jota orionilaiset ovat pitkälle kehittäneet. Ja myös valitettavasti teidänkin karmallisessa velassa maaplaneetalla monella on vielä muistissa sellainen tapahtuma Mars-planeetan päältä, jossa tällaista ääniteknologiaa käytettiin tietynlaisen massatuhoaseen muodossa. Tällaista massatuhoasetta jouduttiin käyttämään tai päädyttiin käyttämään Mars-planeetan päällä, kun orionilaiset siellä sitä asuttivat. Niin, orionilaiset noin 2 miljoonaa vuotta sitten olivat dominantti rotu
Mars-planeetan päällä, vielä kun Mars-planeetta oli vihreää ja vehreää ja siellä oli hyvin monenlaista elämää. Mutta tällöin orionilaiset olivat sinne tulleet asuttamaan ja kokeilemaan siellä, kehittämään rotuaan. Mutta valitettavasti tämä kokeilu johti siihen, että siellä ottivat yhteen zetadrakonialaiset ja orionilaiset ja muut rodut. Mutta pääasiassa nämä kaksi rotua ja heidän sotansa johti siihen, että päädyttiin käyttämään tällaista neutronipulssiasetta. Sanotaanko, että neutronipulssiase on nyt lähempänä sitä, mitä teillä on ehkä teidän tietoisuudessa siitä, minkälainen ase siellä otettiin käyttöön. Ja tämä pitkälti äänipaineeseen perustuva ase aiheutti sellaisen tuhon Mars-planeetan keskustassa, että koko planeetta ikään kuin alkoi sammua. Ja tästä todellakin monelle, jotka nytkin maan päällä edustavat orionalaista energiaa, on kollektiivisessa karmassa muisti tästä tapahtumasta, ja moni on tullut nyt maan päälle korjaamaan sitä. Moni orionilainen on nyt valinnut tulla maan päälle palvelemaan, jotta voisi korjata tuota karmavelkaa ja jotta voisi myös tuoda tuota oppia omalle rodullensa, jotta voisi oppia toimia yhteistyössä enemmän, yhteistyössä muiden rotujen kanssa. Orionilaiset ovat edustaneet sellaista sotaenergiaa tietyllä tavalla. Heillä on ollut hyvin valloitusenergia, sellainen kissamainen predatoriaalinen energia, joka ei välttämättä palvele kokonaisuutta, mutta vie rotua hyvin pitkälle eteenpäin, vie rotua hyvin nopeasti eteenpäin, mutta jossain vaiheessa monella predatoriaalisella rodulla tulee vastaan katto. He eivät voi enää taistella itseään vastaan, he eivät voi enää taistella muita vastaan, koska se johtaa siihen, että he vain niin sanotusti vertauskuvainnollisesti potkivat itseään selkäänsä. Tämä ei ole kovin edullista rodun galaktisen kehityksen kannalta. Ja moni nyt, joka nyt maapallolla kokee itsensä orionilaiseksi, on tullut tänne purkamaan noita karmallisia sopimuksia ja velkoja, jotta he voisivat taas kehittyä rotuna. Niin, moni maan päällä, erityisesti Suomessakin nyt, edustaa orionilaista energiaa. Orionilaisilla on todellakin tällainen, sen voi kuvailla enemmän feminiiniseksi energiaksi, sellainen herkkä, hienovarainen, samalla myös hyökkäävä, jos tarvittaessa. Mutta tätä he nyt ovat nyt purkamassa tätä hyökkäävää energiaa rodustaan, jotta he voisivat taas kollektiivana nousta korkeammille dimensioille, korkeammille todellisuuden olemistasoille, niin korkeammille tiheystasoille. Orionilaiset voivat kokea elämässään, että heidän täytyy taistella vielä. Se on heillä osana sitä heidän rotuaan sellainen itsen oman edun ajaminen ja sellainen oman rodun edun ajaminen. Moni Egyptin jumalatar Thot Osiris on tullut Orionilta, on edustanut orionilaista energiaa ja tästä syystä myös egyptiläiset ovat valinneet kissansa. Kissat jumalkuvakseen palvovat kissoja jumalina ja kissoilla onkin tällaista ääniteknologiaa ja myös tällaista parantavaa teknologiaa, joka perustuu pitkälti siihen äänen hallitsemiseen ja sellaisen aaltoenergian hallitsemiseen ja sellaiseen oman äänen käyttämiseen ja sitä kautta rodun kehittymisen eteenpäin menemiseen. Moni oriolainen onkin taitava puhuja, taitava myös manipuloija, jos näin tarvikseen on, mutta taitava myös viehättämään muita ihmisiä omalla puhumistaidollaan ja taitava myös tuomaan sellaista energiaa ihmisille, sellaista uskottavaa energiaa. Heillä on monesti tämä kurkkuchakra hyvin auki, tämä kurkkuchakra on heillä hyvin kehittynyt ja moni heidän teknologia perustuu tietynlaiseen ääniaaltojen manipulointiin, ääniaaltojen symaattisten kaavioiden manipulaatioon ja muodostamiseen. Ja he ovat osa nyt täällä myös toimimassa tiedeyhteiskunnissa, tiedehenkilöinä, tiedenaisina, tiedemiehinä, tuomassa tänne ääniteknologiaa ja äänen tutkimusta erityisesti. Nyt he auttavat täällä maan päällä ja moni heistä nyt onkin valinnut rohkeasti auttaa maata kehittymään, jotta pääsisimme irti enemmän fossiilisista polttoaineista, fossiilisista öljyistä ja muista tällaisista ei-kestävistä ratkaisuista. He ovat nyt moni tuomassa tätä tietoa tänne, mutta monella se voi ilmetä vielä sellaisena vahvana puheena, vahvana kommunikaatiokykynä. Niin, orionilaiset edustavat vahvaa kommunikaatiokykyä. Heidän tämän kommunikaatiokyvyn takia he ovat pystyneet ilmaisemaan itsensä hyvin johtaville asemille eri planeetoilla. Ja tämä on yksi syy, miksi he nyt myös opettelevat enemmän purkamaan tätä johtamista ja menemään enemmän kohti kollektiivista ajattelua.
Suomessa on eritoten orionilaisia, eritoten naispuolisia orionilaisia tullut maan päälle asumaan, kokemaan elämää. Miehet ovat vähemmistöstä siinä syystä, että miehet useat eivät sillä tavalla, sanotaanko, ole seikkailun haluisia. He ovat tietyllä tapaa mieluummin kotiplaneetallaan, mutta naiset ovat orionilaisten kollektiivissa sellaisessa johtavassa asemassa enemmän. He edustavat sellaista energiaa, että he mieluummin seikkailevat ja menevät eteenpäin, niin kuin kissoissakin monesti. Feministiset kissat voivat hallita näitä miespuolisia kissoja ja sillä tavalla, sillä energialla mennä eteenpäin. Ehkä tämä riittää nyt orionaalisesti tässä hetkessä. Tuomme vielä sellaisen tiedon, että jos sinä tässä hetkessä koet olevasi orionaalinen, koet edustavasti sellaista hieman jopa sotaisaa, riitaisaa energiaa, niin voisimme tuoda sellaisen viestin tässä hetkessä, että tässä elämässä on hyvä löytää sisäistä rauhaa äänenkäytön kautta, sisäistä rauhaa kurkkuchakran kautta ja sisäistä rauhaa sen kommunikaation kautta ja edistämään se nyt erityisellä tavalla auttaa monia orionalaisia tässä elämässä kehittymään, auttaa monia orionalaisia tässä hetkessä löytämään sitä sisäistä rauhaa ja myös viemään tuota tietoa omaan kotirotuunsa. Tämä tuodaan nyt tähän hetkeen siitä syystä, että tässä hetkessä maaplaneetalta on todellakin kaikki pimeys, kaikki vanha pimeä energia poistumassa. Ja monella orionalaisella nyt voi olla vaikeaa sen takia, koska tämä orionalainen energia siellä on se karmallinen velka hyvin vahvana. Ja he ovat nyt sitä käsittelemässä, mutta monella voi olla nyt siitä hyvin sellainen ristiriitainen tunne, että pitääkö minun jatkaa tätä vai voinko minä nyt kuitenkin muuttua. Ja tässä tilanteessa kannustamme nyt muuttumaan, kannustamme nyt käyttämään ääntä rauhan tuottamiseen, tasapainon tuottamiseen. Ja tämä on myös kaikille niille elämänmuodoille maan päällä nyt edullista. Tällä hetkellä maa todellakin purkaa sitä pimeää energiaa. Tänne ei enää päästä sellaisia olentoja, jotka eivät halua maan korkeinta parasta. Mutta täällä on vielä sellaisia olentoja, jotka vielä jollain tasolla taistelevat kohtaloaan vastaan. He pyrkivät viimeisillä voimillaan pitämään kiinni siitä, minkä he ovat tottuneet itselleen saamaan valloituksella. Mutta he ovat nyt lähtemässä, heitä ollaan nyt ajamassa täältä pois. He saavat mennä harjoittelemaan tätä elämää muille planeetoille, muille maan versioille. Niin, tuomme nyt tähän sitä maan eri versioita myös hieman. On olemassa erilaisia fyysisiä maita. Tämä, missä te asutte nyt, on se, joka on menossa kultaiseen aikaan. Olette valinnut tässä aikalinjassa mennä kohti kultaista aikaa. On myös 2 pääversiota maasta. On sellainen maa, missä nämä, jotka haluavat vielä dominoida, saavat elää sitä unelmaansa. Ja ne, jotka ovat jo valinneet 5. ulottuvuuden ja sen yläpuolella olevan elämän, he elävät nyt 3. maassa. Niin tämä voi olla hieman vaikea konsepti ymmärtää, mutta sanotaanko, että on loputtomia versioita loputtomista universumeista, mutta siellä loputtomuuksien potentiaaleissa siellä on sellaisia paikkoja, sellaisia ilmentymiä, jossa suuri osa sieluja haluaa toteuttaa jotain asiaa, ja silloin on luotu sellaisia tiiviitä versioita näistä, sanotaanko nyt yksinkertaistetusti maasimulaatioista, niin tiiviitä versioita maasimulaatiosta, jossa nämä sielut voivat omaa sielunpolkuaan toteuttaa. Tämä riittää nyt orionaalisesta ja maan eri versioista tässä hetkessä. Me olimme arcturuslaiset. Me aina autamme ihmiskuntaa valolla ja rakkaudella. Kiitos, kiitos, kiitos. Sieltähän tuli aika tykitystä tällä kertaa. Mutta tässäkin on ihan hyvä muistaa, että jokaisella sielulla, jokaisella elämänmuodolla on pyrkimys valoon. Eri rodut menevät eri kautta sinne. Eri elämänmuodot pyrkivät aina valoon. Valo on se, mistä me tulemme, valo on mihin me menemme. Valo täyttää kaiken, valo lävistää kaiken. Minä olin Sakari. Kiitos kun kuuntelit. Kiitos, kiitos, kiitos.